nousee, meni. Ollaan kotiksi. Mä ajan Grendelin ohi vasemmalle puolelle. Viivelle koistu. Dosti. Hurreja, hurreja, Janne. Ja. Mennäänkö pilveen? Kovasti vihuja tulosta 3-3. Pohja. Ei oo takarunkoa enää. Kurvan alapuolella pilvien avatappeja. Kurvan johdata.
kuitti. Alapari hyökkää, muut pysyy ylhäällä ja suojaa. Lakiparvi, aja. Leikkaamme kovasti iltalla toisistaan. Vihuja. Vihollisia. Lakiparvi suojastaa valtalle päin. Vasempaa 1-2 minuuttia. Täällä jatkossa. Meni. Kolme vihua. Neljä vihollista. Jahdo näkyy. Mä en tule maalin syökkään. Se on mani. Hello. Ajan muuhun parven päin oikealle krennelle. Muiden sijainti. Pyydän Rennel. Kolme kakko luoteeseen. 10 mailia. Ja nolla sit ok aviita. Mikä teidän korkeus oli, kun tappelitte koostu? Minä olin jalan puolella, Grendel. Sakaa meni päällekkäin. Minä olin jalan puolella. Lasketaan, kun sun pilvi jalan puolella. Seuraan. Pilvien päällä, aha. Hei, te otti kello 11 tossa. Näkyy kuitti.
siellä on. No, tää oltiin jo kentän päällä. Minä rupesin mukaan syöstökulmaa ottamaan, niin päältä ajettiin jo. Usko on reketellä tuohon pommariin.
Jyrkonin kilpajuoksu. Varmaan ennen me jo nyt kääntyä, ettei ole Level. Ajaa tomatiikan luoda. 50 ja 100. Nyt näyttää noin aivan kolmen ja vastakohti tuossa. Okei, me ollaan nyt 4-7 pohjaspuolella, ajetaan suoraan 3-4 lämmön. Kiitos, näkyy. Kiitän. Näkyy, teillä on takana myös kaveri, jonka ikonia ei näy suun alas. Ainakin 5 astajaa kossu. Oma nelotelle putoo pommi kossu. Krennel Bigniulle. Nyt mä pudotin 3-4 kossu. Tuokke mun sit näkee dotteja edessä. Ok, Bigniulle. Se saatto on korkea, noin 9 kilsaa, 10 kilsaa, suosittu. Nyt on se iso ryhmä alla.